takarin. Tuo moottori kerro. Järvisen Seppo kulma keskeyttänyt jotakin kramppoja, kun se on vanha mies potenut. En muista, mutta Järvisen suurin osan. Ei kai näitä keskeyttänyt ainakaan montaa ole tullut, mutta nyt taitaa olla näin, että Järvisen Seppo on joutunut heittää pyyhkeen kehin. Hannaa näy, 134 kilpailunumerolla oli. Tuli tuo sama reitti kuin pyörä, kun vähän matkaa. Tuli pakkaa nyt pois. Hyvä.
hyvä. Siinä on hyvä hengä.